että nyt olisi kello vähän yli 5 aamulla toi torstai tänään ja nyt on lomat pidetty ja vähän enemmänkin kuin ne pari viikkoa, mutta tai niin kuin töistä pari viikkoa, mutta videoistakin oli puhetta pari viikkoa, mutta tai ainakin mun mielestä oli, mutta tää nyt meni vähän tai venähti vähän, mutta eipä ottanut oikein kukaan kysellä, että mihin oot hävinnyt nyt, kun niin tiuhaan tahtiin tuli video ja nyt ei sit tullut. Nyt tulee taas jonkunnäköinen kooste. Eli ja kamera on nyt vielä varmaan kuvastakin näkyy sama vanha GoPro, mistä on linssi halki. Kävin kattelee uusia kameroita, mutta ei siellä oikein Mä haluaisin sitten, että se olisi ihan siinä myymälässä, että sais ostettua sen siitä ja sais mukaan. Mut kun ei kaikki, että joo, tilataan keskusvarastolta, että sit tää tänne. Pääs niinku näkee ihan konkreettisesti, fyysisesti sen kameran siinä, minkälainen vehis se on, mutta täytyy nyt tässä hankkia se sitten jostain, tai sitten tähän linssi vaihtaa, mutta no, ois se uusi aina uusi. Onhan toi jo varmaan 10 vuotta vanha tää, mikä mulla nyt on. Tähän voi olla sitten kakkoskamerana, mutta tosiaan itse asiaan. Nyt olisi yön yli reissu, harvinaista hommaa tässä näin, tai vaihtelua oikeastaan tohon PK-seutuun, niin otetaan tästä ilo irti ja kuvataan oikein video tästä. Eli mennään nyt hallille ja lastataan siinä kone ja seulakauha ja systeemi kyytiin ja sen jälkeen sitten lähdetään Raumalle ja viedään se kone sinne. Siitä lähdetään ajaa sitten Pohjanmaalle Sieviin. Sieltä otetaan napsu isompi kone ilman mitään kauhoja ja systeemeitä kyytiin ja tullaan takaisinpäin niin pitkälle kuin fiksusti keritään ja päästään ja siinä sitten tiukat 9 tuntia ja sen jälkeen jatketaan, että oltais niinku perjantaina aamulla taas täällä näin maisemissa, että semmonen olisi niinku visio ja pitäisi olla suurin piirtein kaikki no eilinen meni vähän myöhään tuo ilta, me nähtiin, ettei nyt ihan kerinyt autoa huuhtoa ja tommoista kaikkea, mutta sisältä keri putsaa, että on mukava nukkua sitten. Ja vaikka ei se mikään sikoletti olekaan ollut, mutta vähän pölyjä pois ja uudet noin bussilakanat ja tyynyliinat ja tämmöiset sinne. Edelliset on ollut kuitenkin viime kesästä siellä, että eipä niissä ole kuin 3 yötä nukuttu. Hyvä ne on välillä vaihtaa. Joo, sit on läppäri, laturit ja kamerareppu vielä mukana, jos jotain innostuu kuvaa jossain tauolla sitten, mutta tarkoitus olisi, että pääsis tunnin päästä 6 ehkä lähteen ja Raumalla olisi sit joskus no ehkä 10 aikaa, kun käy tossa tankkaamassa ja hakee mun kahvia ja näin. Sit pitäis siellä tiukat 45 minuuttia ja siitä sitten ajais johonkin Pohjanmaalle ja menis syömään ja en tiedä pääsekö, ei pääse ihan perille kyllä. Ihan ei perille pääse kyllä tossa 4,5 tunnissa, että täytyy varmaan tauko siinä pitää jossain. Mutta joo, katsotaan nyt mitä kerkee kuvailee tai muistaa kuvata. Mun mielestä mulla ei nyt ole mitään GoPron noita pääpantoja tai mitään, ne on tuolla autossa, jos on. Mun mielestä ne on siellä, joten toivotaan, että ne on siellä. Ja joo, eiköhän tästä jonkunnäköinen kooste kokonaisuus saada sitten. Niin. Joo, mutta mä ajan hallilla ja jatketaan siellä sitten auton pakkaamisen ja koneenlastauksen parissa. Kello on 20 yli ja kuorma on valmis. Semmonen. Mut nyt johonkin varmaan tohon rekkarastille
tankkaamaan tämä vehje ja mä menisiköhän Riihimäen ABClle, kun olisi toi ST1 kortti, nyt vois kokeilla sitä melkein. Ei jos kyllä hölmö sekään. Täytyy mennä muuten. Nyt piruuttaa, niin kyllä menen kokeilee, että ajaa tän reissun tuolla ST1 polttoaineella. Että onko siinä potkua vähän enemmän, niin kuin puhut sanoo. Sain tosiaan tai maanantaina, eikö mikäs päivä se oli? Maanantaina hain ST1 polttoainekortin, nyt kun Teboili loppu, niin tilasivat sitten STn kortteja. Ja nyt täytyisi mennä kokeilemaan, että saako... Jaha, kamerakin lähti. Täytyisi mennä kokeilemaan, että mitä eroa sillä on muuta kuin väri. ST-diesel on mun mielestä aika keltaista ja Nesteen on sit kirkasta. Et onko niissä sitten tehossakin eroa, niin katsotaan. Ja kulutuksessa. Nyt on vähän vaikea sanoa tuota kulutusta, kun harvemmin täällä niinku matkaa ajaa, että mihin sen pitäisi mennä, mutta katsotaan mihin päästään. Mutta mennään Riksun ABClle tankkaamaan. Noin, nyt on tankattu ja trippimittarit nollattu ja sitä rataa, niin nyt voidaan julistaa vasta matka alkaneeksi, kun on päästä lähteen. Nyt ei tarvitse pysähdellä. Ja joo, 10 jos olisi tuolla Raumalla, niin se on aika passeli. Kello on nyt 7. 200 kilometriä. Joo, voi olla, että ollaan vähän ennen kyllä, jos ei tuossa mitään kahviakaan hörppää, niin joo, saa nähdä nyt miten toi ST1 aine käyttäytyy sitten. Nyt on tankki täynnä sitä. Lähes tyhjä oli tankki ja eilenkin tankkasi jo pikkasen ST:tä sinne, että se oli sekoittunut jo. Nyt siellä pitäisi olla pelkästään sitten ST-ainetta. Niin katsotaan miten. Tuntuuko, että tulee voimaa lisää vai onko se vaan ihan, tai niinku kulutus tippuu ja vähän niinku hyötysuhde tai mikä se tehokkuussuhde sitten niinku kasvaa. Niin ainakin väitetään. Katsotaan. Mutta joo, mä ajan tässä nyt rauhaksi tonne Raumalle ja jos ei siellä ole mitään hässäkkää, niin voidaan sitten kuvata toi purkaminen siellä, niin eipä siinä mitään ihmeellistä ole. Kone pois kyydistä ja sen jälkeen tai oikeastaan ekaksi kauha irti ja seulakauha pois kyydistä ja sitten kone pois kyydistä. Ja pidetään siinä toi tauko samalla sitten. 3 varttia tai 3 varttia pidetään siinä. Kyllä tästä tulee se 3 tuntia ajoa, niin ei siitä oikein. Poriin me päästäis kyllä sitten tauolle, mutta siinä voisi tietysti syödä, että vartti tuo Raumalla ja puoli tuntia sitten Porissa. Sekin olisi vaihtoehto. Pohditaan vähän, katsotaan onko nälkä vai ei. Kun nyt ei ole semmoista tiukkaa aikataulua sitten, kun ei ole mitään muuta keikkaa tossa vietävää nyt, niin saadaan ihan rauhassa ajella sen koneenkin, mikä haetaan tuolta Sievistä, niin sen saa periaatteessa koska vaan ottaa kyytiin. Mä nyt oon sanonut, että joskus iltapäivällä, ehkä 5 voisi olla semmonen, voisi siellä. Niin katsotaan, meneekö se kauheasti siitä ylitte vielä sitten. Mutta se on ihan kyllä passeli aika olla 5 siellä. Siitä ei kyllä ajoaika riitä kuin reilu tunnin maksimissaan sit pidemmälle. Ja kun ei vittis kauheen kukonlauluaikaa heti sit mä ajattelin lähteä kyllä kun 9 tuntia tulee taukoa siinä täyteen, mutta ei viittis ihan ehkä 3 lähteä, kun täytyy sitten Jyväskylästä ottaa yhdet vanteet mukaan matkaan. Niin semmonen paluukuorma on kanssa. Menee tohon kaulalle yhdet vanteet. Niin, mut semmoista. Mutta palataan viimeistään Raumalla taas asiaan. Tai matkan varrella, jos tulee jotain ihmeellistä mieleen.
niin, nyt ollaan Lapissa. Rauman Lapissa. Ei oo enää pitkä matka, 20 minuuttia perille. Pidin semmosen pienen jalottelutauon tuossa hetki sitten ja katsoin, että on kaikki renkaat ok ja ketjut ok, ettei mitään muutoksia tapahtunut missään. Kun kuitenkin semmonen pari tuntia putkeen ajettu tossa, niin siinä voi tapahtua ihan mitä vaan tuolla noin. Niin täytyy aina tarkistella välillä sitten, mutta joo, ihan näppärästi on mennyt ja suurin piirtein kyllä aikataulussa, mikä oli vaan kyllä oman pään sisällä tehty aikataulu, ettei niinku sen puolesta mitään tai niinku minkään muun puolesta on mitään kummallista aikataulua, mutta joo, vähän ennen 10 tai 10 pyöreästi Raumalla ja siinä mä ajattelin, että kyllä se vartti taukoo siinä ja sit loppu jossain Porin tietämillä käy sit syömässä, niin pääsee perille asti todennäköisesti sitten sillä 4,5 tunnilla siitä. Niin jos tässä pitäisi, niin ei välttämättä taida ihan riittää perille asti. Mutta joo, ei siinä oikeastaan katsotaan päästäänkö portista sisään. Siellä pitäisi olla nyt rekisterikilpi laitettu järjestelmiin, että päästään suoraan sisälle, niin viime kesänä ei ollut ainakaan vielä, vaikka piti olla, mutta ehkä nyt, jos nyt olisi, niin auttaa asiaa. Sitten ei siinä sitten soitellaan pari puhelua, niin päästään portista sisään ja sit ajellaan pari kilsaa siellä aitojen sisällä ja jätetään vehkeet sinne. Mutta mennään Raumalla ja katsotaan siellä. Nyt ollaan perillä ja portista päästiin sisään, kun tuli toinen auto justiin pois, mutta ei ollut kilpi lisätty tonne järjestelmiin, niin täytyy sitten pois mennessä soitella tonne noin valvomoon, sitten saavat avaa porttia, mutta juu, täällä on kuvauskielto täällä alueella. Tietysti hytissähän mä voin kuvata täällä, kun ei näy mitään, mutta muuten ei pysty kuvaamaan mitään tossa, kun mennään purkaan, niin se jää nyt sitten kuvaamatta, vaikka ei tuo nyt mitään salaisuuksia nyt taida olla siitä missään, mutta ei kuvata, kun se on kielletty, niin joo, mä ajelen tonne purkupaikalle tästä vielä kilometrin verran ja puran vehkeet sinne ja pidän tiukan 15 minuuttia ja sitten lähdetään Poria kohti ja suunnitellaan joku ruokapaikka. Ajoaika on tunti 20 minuuttia siitä hetkestä, kun lähdetään tosta. Et kyllä päästään hyvin Poriin ja vähän pidemmällekin ehkä. Katsotaan jostain Porin kulmilta sitten evästä. Mutta ei siinä. Mä hoidan hommat täällä, niin palataan tossa kun lähden pois täältä. No niin, kone purettu ja 13 minuuttia meni siinä, niin vielä odotellaan toi tauko ja
Mennään tonne. Mikäs tää oli? Noormarkun ST1 syömään. Nokkikastiketta ja vähän kanaa ja pannaria olisi sit keiton kanssa. Ihan ok lounas olisi tossa, niin tunnin matkan päässä ja ajoaikaa oli se vähän päälle tunti. Ja toi varmaan 100 tietä, niin muutama minuutti tulee lisää tolla välillä sitten. Mut siihen mennään, sit jatketaan Kankaanpää, Jalasjärvi, Seinäjoki, Kauhava, Evijärvi, Kaustinen ja sitten ollaan Sievissä. Kyllä tossa pitkää iltapäivää menee, kello on nyt 10 tasan. Tai karva yli. Mutta joo. Arvio oli, että mapsi näytti tonne suoraan, niin olisi ollut 15.07 mun mielestä. Niin siihen kun lisätään taukoa ja sitä, että on 100 tietä, niin se on aika lailla siinä vähän 4 jälkeen. Tai kyllä se on lähempänä 5 sitten, kun ei jos pysähtyy vielä kahvillakin jossain, niin se menee aika hyvin. Kun oli 4-5 välissä alun perin puheet olisi siellä. Niin. Sitten siitä katsotaan paljon ajoaikaa, että Pihti-Pudas olisi tavoite, mihin päästäisiin yöksi. Tonne noin, tarkentaako tämä? Ei tarkenna, mutta kuitenkin Pihti-Putalle tosta vedetään Reisjärvi. Pihti-Pudas väli vielä sitten siihen. Ja jos näyttää hyvältä, niin ehkä Viitasaarelle asti. Katsotaan vähän. Mut joo, nyt on 15 näkyy tuolla taulussa, niin. Lähdetään tästä kohta puoliin liikenteeseen ja katsotaan miten se matka etenee. Hyvää keliä ja muutama uusi tienpätkä. Joskus 6 vuotta sitten mennyt Porista Parkanoon pätkään. Pätkään on mennyt ikinä. Toi nyt on suht tuttu. Kauhavalta Evijärvi, Kaustinen, Toholampi. Sen mä oon ehkä kerran pari mennyt ton Sievi välin. Niin siinä mielessä ihan mukava reitti. Ja tosta Sievistä en oo Pihtiputalle mennyt ikinä väliin. Niin. Tulee uusia teitä tässä ajeltuu kanssa. Mutta lähdetään suorittamaan. No niin, Noormarkussa ollaan ja katsotaan tosta kun laitetaan seuraava pysäys. Niin ton verran on vielä jäljellä. Päästään just tohon 4,5 tuntiin tonne. Mulla on vähän semmonen kutina. Muutama minuutti tulee lisää kun on toi 100 tietä varmasti pitkälti, mutta joo, aika lailla tasan 4,5 tuntia on toi veto sitten. Ja nyt on joku 4 tuntia ajettu. Siinä kun pidetään vaikka ihan rauhassa, otetaan lastaus ja 3 varttia siinä, niin siitä sitten vetästään loppu mitä jää jäljelle, niin koitetaan päästä Pihtiputaalle.
Se oli joku 90 kilsaa toi väli, niin jos meille jää vähän reilu tunti aikaa, niin päästään sinne. Siellä olisi sitten ilmeisesti toi ST1 tai selli. En muista oliko se 247, mutta kuitenkin niin siihen koitetaan tähtää. Tai johonkin siihen. Mutta mä menen syömään ja sen jälkeen matka jatkuu. Kuten kuvasta näkyy, niin jälkkärikahvi ja jäätelön paikka. Taukokin tuli justiin minuutti sitten täyteen, niin lähdetään tästä köröttelee 336 kilometriä perille ja sillä viisiin. Eiköhän se pääse tuon 4,5 tuntiin. Niin. Matkalla kyllä kahvipaussi jossain tuo Kauhavan jälkeen kyllä pidettävä. Niin. Siihen on vielä useampi tunti. Hyvä. Ei muuta kuin tien päälle. Kitkerää kipinää maantiellä yön. Olet syönyt sen, minkä ansaitsen. Olet kallein pani sinä saatana koneella hyydy. Enää joku loput. Pieni kahvipaussi tässä näin. Just tuli vartti täyteen. Tässä kun ollaan vartti, niin sitten voidaan tuolla koneenlastauksessa ottaa puoli tuntia. Ja jaha, siinä tulee heti kuvattavaa videolle. Täältä tulee murska nyt näköjään. Noniin, tästähän tulikin hyvä sitten. Tommonen siirrettävä omalla vetotapilla oleva murska. Ei oo tommonen toi lavettimalli. Tai toi lavetille ajettava malli. Tommonen ihan kätevä. Ne tulee näköjään kahville tänne. Joo. Mutta nyt vartti tässä, niin voi pitää sitten puoli tuntia vaan koneenlastauksen yhteydessä sitten. Niin. Kun siinä ei kuitenkaan, sinne ei viitti jäädä asumaan. Että mieluummin menee sitten sinne Pihtiputaalle ja majoittautuu sinne sitten johonkin hyvään paikkaan. Viettää siellä sitten aikaa enemmänkin. Tai sen 9 tuntia. Mutta matka jatkuu. Joo, tosiaan ajoaikaa olisi 29 minuuttia ja perille olisi semmonen 25 minuuttia. Eli joo, perinteikkäästi taas mennään minuutin tarkkuudella. Ei haittaa. Ja se vielä, että tuossa on nyt 4 minuuttia erotusta tuossa ajassa ja tää on satasen aluetta. Varmaan 60% tästä loppumatkasta, niin se on aika lailla just eikä melkein tasan. Mutta sitten seuraava etappi siitä tonne Pihtiputaalle, niin mitähän siinä oli matkaa? No en muista, mitä äsken katoin, niin silloin oli joku tunti 54 minuuttia
tälle päivään ajoaikaa ja se ajoaika siitä pisteestä ton pysähdyksen kautta tuonne Pihtiputalle niin oli tunti 38 ja nyt kun siitä lähtee vielä muutama minuutti sitä erotusta pois, niin ei siihen kovin paljon jää väliin, että aika hyvin on laskettu ja ajoitettu tää homma taas. Mutta se ei ollut kuin semmonen maks 100 kilsaa toi väli, että siinä on semmonen 10 minuuttia varmaan jää sille pätkälle sit pelivaraa suurin piirtein. Niin mä en tiedä, se on vissiin vähän pienempää tietä kuin tää, niin se voi olla 80 tietä, niin sittenhän siinä ei tuu semmoista ajan eroa tuon Google Mapsin kanssa, mutta joo, kamerakin tykkää kääntyy vähän itsestään tuolla. Piuha vetää sitä, kun se on latauksessa samalla, mutta joo, mukavaa maisemaa, vähän suota ja vähän on vesistöjä, mutta eihän täällä päin nyt olekaan mitään vesistöjä. Et suota on kyllä paljon, niin kuin nytkin näkyy. Tosiaan. Maisema on kyllä ollut kivan näköistä ja tästä on, olisiko puoli vuotta sitten syksyllä mennyt viimeksi tätä tietä, että semmosia jotain tuttuja kohtia täällä on, mutta aika suoraa tasastahan tää on täällä, ettei oo mitään muutamia mutkia aina parin kilsan välein ja sitten mennään toiset pari kilsaa suoraan ja sillä. Äsken oli semmonen ovela kohta, oli 60 alue ja tutka-auto oli just mutkan takana bussipysäkillä ja no ei tietenkään ottanut kuvaa mutta oli kyllä hyvässä paikkaa, kun sitten sinne päin mihin mä menin, niin siinä vaihtuu just mutkan toisella puolella niin 60 ja se on 80 sieltä, niin siitä tuli muutama auto vasta aika lujaa, että siinä on voinut ehkä räpsähtää kamera, mutta ovelas paikas oli tossa ennen kaustisia vähän matkaa. Mutta semmosia pieniä päivityksiä. Katsotaan, siellä varmaan voidaan kuvata lastaustakin ainakin jotenkin tossa otetaan ainakin klippi siitä koneesta, millainen sieltä otetaan kyytiin ja sillain. Mutta reilu 20 minuuttia niin mä oon perillä niin mä ajelen sinne ja katsotaan siellä uudestaan. Eihän tää tiukalle mennyt. Jää tohon varmaan minuutti. 600 metriä niin olisi kohde vasemmalla. Tuolla on tommonen hieno rivi Volvoja näkyy ja kaiken muun merkkisiäkin vehkeitä. Joo, tän paremmin ei voi ajoitus oikeastaan mennä. Se on hyvä, että jää minuutin verran pelivaraa, niin se niinku riittää. Se riittää. Täällähän on, täältä lähtis kyllä mukaan vaikka mitä. Tuossa on varmaan parikymmentä pyöräkuormaa ja Volvoja kaikki. Pyöräalustaisia on varmaan 10, tela-alustaisia 10 kaivinkoneita sitten. On kyllä hieno paikka. Se ei nyt teille näykään tässä vielä, mutta hyvä. Katsotaan mitä täältä tarttuu matkaan. Mikähän täällä nakuttaa? Joku vähän liikkuu. Toi tosta lähtee matkaan ja Develoni. Tai niin sanotusti Daevoni. Ajetaan tästä keulasta, kun se on jo kuitenkin rapiat 35 tonninen, niin ei oo ihan niin kovilla sit täällä jouset ja pyörät ja rampit ja kaikki. On hieno. Kaikilla herkuilla ja nahkajakkaralla. Joo, ei siinä ajellaan kyytiin. Otsan laivan päällä
jälkeen. Päivän uuden jälleen kohtaan myrskyineen. Ja jos satanut on liikaa sydämeen, kädet nostaen vain usko ihmeeseen. Liian kauan omin voimin harhailin, elin niin kuin mul ois valtakapteeni. Monen väärään vuonon purteni mun ui, kunnes karikolle ylpeys murentui. Myrskyn jälkeen on poutasää, vihdoin on sen saanut ymmärtää. Nyt sen näen, ei voi yksikään päättää päivistään, ne määrätään. Myrskyn jälkeen nyt nähdä saan auringon taas käyvän hehkumaan. Tiedän tän, vielä kerran näen sateenkaaren pään ja sinne jää. Nyt sen tajuan ei jaksa lintukaan, yksin vaeltaa silitää varressaan. Aidon ystävyyden siltakaarineen, päivän valon lailla kantaa sydämeen. Myrskyn jälkeen on poutasää, vihdoin on sen saanut ymmärtää. Nyt sen näen, ei voi yksikään päättää päivistään, ne määrätään. Myrskyn jälkeen nyt nähdä saan auringon taas käyvän hehkumaan. Tiedän tän, vielä kerran näen sateenkaaren pään. 4,30 ja 3 metriä 48 senttiä leveys. Se on niinku just eikä melkein. Pääsee menee vielä yksi. Mutta sitten vehkeet tulille ja tässähän tulikin varmaan 50 minuuttia taukoa ainakin, kun höristiin tossa niitä näitä ja juotiin kahvit, mutta ei muuta kuin vehkeet tulille ja viimeinen tunti 10 minuuttia Mapsin mukaan Pihtiputaalle, niin eiköhän toi tunti 22 riitä just. 1 minuutti, ei. Katsotaas mitä se. Noniin, tunti 9. Päästään just. Sitten mennään vetää kunnon kanakorit sinne tai makkaraperuna tästä ykköseltä ja Untemaille ja aamulla jatkuu. Mutta ei mitään, mä lähden ajelemaan. Joo. Ajoaika olisi 22 minuuttia, sit on 10-tuntinen täynnä ja matka olisi 20 kilometriä ja Mapsin mukaan 17 minuuttia. Eli Pihtiputaalle ollaan menossa tässä ja siinä sitten 9 tuntia ja sitten jatkuu matka. Suht kapeita tietä tää on, mutta yllättävän rauhallista liikennettä. Yksi erikoiskuljetus tuli vastaan, toinen lavetti. Sillä oli semmonen 350 Volvo pyöräkone kyydissä, 4 metriä leveä ja tässä on niinku kaista. Mitähän tää olisi tää kaista? Tää on varmaan 3 metriä tää kaista. Ja sitten pienarta 25 senttiä per puoli. Niin plus keskiviivat sitten muutama sentti sinne, 15 senttiä menee niihin varmaan, niin just mahdotti, kun siinä on semmonen pisto, niin vähän siihen vetäsin autoon, niin ne mahtui hyvin omalla kaistallaan vastaan. Vähän pienempänä sitten väistin, niin sekin meni hienosti se homma siinä. Mutta täytyy semmonen pieni sumplaus tehdä, kun tässä on tehty jonkun aikaa matkaa koneen kanssa ja noin painot on tosta niinku löytänyt oikeisiin lukemiin, niin aavistus liikauttaa konetta tonne taaksepäin, niin saadaan
pikkasen paremmalle mallille noin painot. Ei siellä niinku ylikuormaa vielä menisi helposti lisääkin tonne ja tohon, mutta et saadaan siitä semmonen hyvä kuorma, että voidaan ajaa 80. Et sitten, että ruvetaan olemaan siinä rajoilla, että pitäisi tiputtaa 60 nopeus. Noin painot kasvaa, kun se on niin lähellä kaulaa toi kone, 36 tonninen kone, niin se painaa aika runsaasti siinä. Niin pikkasen ajamalla tuonne taaksepäin, niin saadaan sieltä semmonen 500 kiloa pois, niin se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Niin voidaan hyvillä mielin sitten jatkaa huomenna. Ei tarvii ressata sitten. Mutta ajelen tuon 17 kilometriä Pihtiputaalle ja palataan siellä sitten parkkipaikan etsimisen merkeissä asiaan. No niin, nyt on leiri pystyssä. Ja 2 minuuttia jäi ajoaikaa 10 tunnista. Niin ajoitus on aika täydellinen ollut. Vähän kun olisi ajanut jossain vaikka 80 ja 85 sijasta, kun olin ajamassa tuolta Raumalta, niin olisi mennyt aika tiukalle. Kyllä mä siinä sen 4 tai 5 tunnin matkasta pari tuntia vedin varmaan 85, niin ei olisi kerennyt ihan tähän aikaan muuten tänne. Olisi ollut vähän ikävä jäädä tonne matkan varrelle tai sitten johonkin pieneen kylään, missä ei ole mitään. Ajattelin kuitenkin, että jotain olisi hyvä syödä. Koneenkin siirsin jo sen verran taaksepäin, mitä se menee. Mitähän se olisi mennyt varmaan parikymmentä senttiä, mutta sillä voi olla yllättävän paljon vaikutusta. Sitten tuossa kaulan päällä oli noita kumilappuja ja pari puuparrua, niin niistä tulee ainakin 100 kiloa jo heti. Tietysti toi vaaka nyt on niin suuntaan antava tässä autossa, että se 100 kiloa ei välttämättä tunnu vielä missään tossa, mutta kaikki yhdistettynä niin voi olla, että oli jo jotenkin vaikutusta. Mut sen näkee aamulla sitten, kun nostaa ton kaulan tosta ylös. Tosiaan se lepäilee siinä, sit laskin maahan sen, niin ei rasitu renkaat, niin paino pois. Kauppa olisi vielä 1,5 tuntia auki ja toi selli on vähän pidempään, mutta no katsotaan, ehkä mä käyn kaupassa ja ostan jotain aamupalaa ja sen semmoista ja sitten sellille syömään sen jälkeen. Mutta joo, katsotaan miten tässä uni maistuu. Ne 3 yötä mitä mä oon tässä nukkunut, niin ei oo kyllä ollut valittamista, että yllättävän hyvin on uni maistunut. Et katsotaan. Mutta joo, siinä on komeet noin järvimaisematkin vielä. Täytyy käydä siellä kattelemaan. Voisi jopa käydä uimassa, jos olisi lämmintä. No, tuskin. Mutta mä lähden nyt kauppaan ja syömään ja 8,5 tunnin päästä jatkuu. Palaamme silloin. Aamulla kello 4. 8 hours later. Huomenta. Kello on 3.25 ja kahvit tippuu ja vielä on 0,5 tuntia aikaa, että on tauko täynnä, niin sit lähdetään tohon tankkaamaan ja sitten on the road. Mut joo, odotellaan, että kahvit tippuu ja sitten on pienet aamupalat tossa croissantteja ja salaattia. Ajattelin tälle ihan kevyesti ottaa tän aamupalan, niin semmoset vetästään tossa ja käydään kattoo, että kaikki kunnossa tuo kärryssä ja koneessa ja nostaa lavetti ylös ja lähdetään siitä sitten etelää kohti. Mut semmoset.
tankat täyteen ja ajellaan tohon Jyväskylään ja siitä sitten otetaan yhden kaverin vanteen kyytiin vielä ja sitten loppurykäsy Hyvinkäälle. Et jos joskus 10 tietä missä voisi olla tuolla 10-11 välissä Hyvinkäällä, niin se on aika hyvä aika. Sitten siinä purkaa koneen ja käy syömässä ja menee tonne seuraavalle keikalle sitten. Täytyy käydä vielä Helsingissä pari konetta siirtää, niin semmoset on vielä tälle päivään, mutta hyvin riittää ajat kyllä. Tästä tulee joku 5 tuntia varmaan ajoa, niin sitten olisi vielä niinku periaatteessa 4 jäljellä, niin siinä ajassa käy hyvin yhden lenkin siellä heittämässä. Niin sen jälkeen auton pesu ja viikonlopun viettoon. Ja nyt kun vaakaa kattoo, niin se nyt vie vähän hakee itteensä, mutta puhuu siitä 500 kilosta, niin se on aika hyvin onnistunut. Et siitä 500 kiloa lähti pois. Et vieläkin sieltä sais pois painoa, jos haluis, mutta toi on nyt ihan hyvä. Et toi riittää. Mutta joo, kello on nyt 4:10. Nyt on Pihtiputalta lähetty ja hiljasta on 2 autoa on tullut vastaan. Saa aika rauhassa ajaa ja hyvät kelit taas. Aurinko nousee ja kuivat tiet ja valo saa, niin tää on viimeisen päällä. Mutta nyt sitten Hyvinkäältä kohti ja palataan tossa jossain kohtaa asiaan taas. Several pens escape these words, but I guess it doesn't matter cause they'll be heard anyway someday. If I could just find a way to explain blank sheets of paper, avoiding lines, but I guess I'll confess when time is right. Little lies that I've lived with every day. Nyt ollaan jo sitten kyllä reilun matkaa tultu, ollaan jo Lahdessa ja vähän jälkeenkin. Tähän piti tulla pitää tiukan 30-minuuttisen, pääsee hallille asti. 25 minuuttia oli ajoaikaa, niin tästä ei mennä tosiaan. Semmonen 50 minuuttia on tästä vielä, mutta nyt pieni evästauko ja kahvinkeitto ja tarkistuskierrosta kaikki on ok, niin sit vedetään tämmönen loppurykäsy. Tässä piti olla tälle päivää vielä pari keikkaa tossa, tai 3 ehkä, niin 2 siirtyi maanantaille, niin nyt on maanantai on sit buukattu jo täyteen. Siellä on 6 keikkaa odottaa ja kaikki sais ajaa ennen puolta päivää, mutta siihen ei millään taivu, niin kyllä ne menee koko päivä siinä niitten kanssa touhute sitten. Mutta se on hyvä, niin tietää jo mitä maanantaina tekee, niin selkeät suunnitelmat. Ja perjantaikin kun on vasta tässä kohtaa päivää ennen 9, niin se voi vielä muuttua hyvin toi maanantai. Et siitä siirtyykin monta keikkaa jo sit sunnuntaille. Jos sinne vielä lisää tulee, niin sit niitä ei ehdi millään ajaa niinku fiksuun aikaa siinä. Kun tietyt hommat siinä vähän rajoittaa lähtöä sitten aamusta, niin ei voi ihan 3 yöllä lähteä. Niin. Mut semmosia pohdintoja. Ja se tarkoittaa sitä, että viedään toi Uutukainen hallille ja käydään syömässä sitten sen jälkeen ihan rauhassa ja sitten auton pesu ja
semmoset visiot ja sit odotetaan, että jos yksi keikka oli tosiaan ehkä tänään, niin jos käydään ajaa se. Jos ei se ole tänään, niin sitten se on sunnuntai hommia, mutta joo. Mä rupean nyt laittaa ruokaa ja keittää kahvia, niin palataan sitten sen jälkeen taas asiaan. No niin, perillä. Matka meni onnistuneesti ja täällä on joku vihjaus, kun täällä on pesuhalliovi auki, että aja sinne. Sinne mä ajattelinkin ajaa. Nyt katkaistaan tää vaan tähän ja puretaan kone ja sit pestään auto ja tai siinä välissä kyllä syömään ja auton pesut ja sit haetaan vielä yksi kone sen jälkeen iltahommina tosta, mutta joo, ei siinä. Mä menen purkaa koneen ja siitä se sitten jatkuu taas eteenpäin. Palataan vielä sen jälkeen asiaan, kun on kone purettu. Hush, little baby, now don't you cry. We'll cover up the lies with alibis. Big pile, so high, turning facts and regrets to denial. Erase all my traces and mum's the word. Zip my lips shut cause I prefer the key away. I'm gonna take it to the grave now. 6 feet under, wanna go down. Escape these words, but I guess it doesn't matter cause they'll be heard anyway someday. If I could just find a way to explain blank sheets of paper, avoiding lines, but I guess I'll confess when time is right. Little lies that I've lived with every day. Noin, nyt vehkeet on parkissa ja pestynä ainakin keulasta. Nyt välissä syömään ja sen jälkeen sitten kärrynpesu ja sillai. Tässä kohtaa niin kiitokset taas videon kattomisesta ja katsotaan nyt miten jatkossa saa video pihalle, että kerkeekö ihan kerran viikkoon, tuskin ehtii, koska tätä tekemistä on nyt aika kiitettävästi tässä. Et jos ei ole lavettikeikkaa, niin kyllä on jotain muuta. Et tässä menee melkein kaikki aika sit näissä hommissa, että pystyisihän noita videoita kuvaa siinä ohella, mutta sitten kun on oikeasti tekemistä, niin ei siinä mitään kuvailla sitten, että sit tehdään eikä kuvailla. Ja saatika sitten se, pitäisi keksiä vielä se jonkun verran aikaa editoida, niin. Sillain. Mutta kiitoksia
tosiaan ja palataan lähiaikoina uuden videon parissa.